Ois tarvinnut sanoa virtaamaan oma kuva, niin siihen varmaan. Eikö silläkin muistikarkki tää? Hyvin Roos menee. Tulee. Ai kato vittu tuosta. Taiteluistelu ja muodosta. Eikö se ole ihan sama juttu? Ei. Taitoluistelu on sellainen, jos... Tällä viikolla. Mutta siinä ei mitään maksa, siinä on musatkin siinä. Tauluja. No se taulut on mielenkiintoisia, niin ei katsotaan kuvaa. Niin onkin. Ja jos sullakin oli vielä. Oho, vähän hieno ohitus täällä näitkö. Siellä. Annatte sen käynnin! Hieroa! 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 Ei vitsi, kaikki tukee päässä sinne eteen. Reitä kuvaa kännykällä ja kameralla. Ei yhtään pieni, ei. Hyvin nokkosia. Mä kuvasin sen sun radan. Kyhtikajat laukaa. Mitä? Oliko se halunnut laukkaa vai eikö olisi? Jotain, että se olisi halunnut laukkaa. Kesäksi on kesäksi paljon. Kesäksi olisi nähnyt paljon vähän yksilupaista. Mä käyn vielä ystäviä. Tää on ollut silleen hyvä leiri. Entäs tää mielestä? Joo. Miksi tätä video?